15 lähtö lähettäjällä. Startin jälkeen näköjään Lehtojärvi pitää piikkipaikkansa. Kallionpää neljäntenä noin sekunnin päästä. Jaha, Kallionpää tekee ohituksen. Mutta menettää sijoituksensa. Ottaa taas sen takaisin. Punut nyt kuudenneksi. Lehtojärvi jatkaa edelleen kärjessä omaa vakuuttavaa menoaan. Ero hänellä toisena olevaan Lindgreniin nyt 8,5 sekuntia. Se välissä on taas tapahtunut Kallionpään pitkä. Parasta vauhtia Juhan Tuostu 0,1 jäljestä Tero Sykkonen. Ja 5 sekuntia taas viikkojen tarjolla. Perillinen kohdalla. Herralla johtaa. Onko 3 sekunnin mitä? 7 sekunnin päästä takana. Vuodissa kolmantena 2,7 sekuntia kärkiä. Teo Piipponen viidentenä. Kolmantena jo Sami Jalo neljäntenä. No niin, ja kaiken starttisäälin jälkeen johtopaikkaa piti hetken aikaa Alavillillä, mutta nyt sen nappaa Pyhältö. Alavillillä toisena, Jämsä kolmantena.